No joo, silloin kun itse Mestikseen menin viime kaudella siinä joulukuun kohdilla, niin ehkä isommat muutokset oli ne, että pelejä saattoi olla välillä vähän enemmän. Jos pääsi niin itse pelaamaan ja peli kulki, niin miten saa sen saman fiiliksen käytännössä joka kerta, että ihan sama paljon siellä on yleisöä tai kukaan vastassa, niin oman suorituksen niin pitäisi pysyä suht tasaisena ja sitten ehkä semmoista, että sitten alkaa vähän tulla jotain niin haastatteluja enemmän ja taajunnoissa olla niin suht rauhassa käytännössä koko kauden, eikä siellä tule mitään sen enempää niin tollaisia haastishommia tai muita, mitkä sitten saattaa vaikuttaa porukkaa seuraa vähän enemmän niin kuin noita pelejä ja muuta, niin ei siinä mitään sellaista. Se Mestis on aika hyvä semmoinen välimalli tähän liigaan niin kuin mentäessä, että se vähän valmistaa tähän, koska täällä on sitten jo tosi paljon niin kuin isompi yleisö ja puhutaan niin kuin kaikista enemmän ja on tietyllä tapaa niin kuin suurennuslasi alla, niin se on semmoinen malli siinä. No joo, viime kesän draftissa ei tullut itselle valintaa, joka oli tietyllä tapaa niin kuin, ei ollut niin paljon mitään tapaamisia tai ei ollut kiinnostusta, niin vähän niin kuin tiesi jo, mutta se on ollut kuitenkin aina itsellä tavoitteena, niin kyllähän sen pitääkin olla kova paikka tai muuten niin kuin ihan turha mun olisi tätä pelata. Niin se tietty harmitti, mutta ehkä itsellä se mikä auttoi niin oli se, että mä haluan kuitenkin pelata siellä joskus ja se varaus ei kuitenkaan vielä sitä tarkoita, niin vähän niin kuin, että hommat jatkuu ja pääsee silleen. Ehkä tähän kauteen kuitenkin ei ole ainakaan mitään sellaisia niin kuin ylimääräisiä paineita, että ei ole varausta ja porukka ei ehkä hirveästi tiedä vielä oikein, että kuka mä oon ja pääsee niin kuin haastaja-asemasta lähteen, niin se oli itselle tosi hyvä ja töitä on tehty paljon ja on vielä niin kuin paljon edessäkin. Niin ei. Nyt koitetaan tietty kesällä, että se varaus sieltä tulisi, mutta nyt on ehkä vähän silleen rennommin mielin tällä kaudella ollut, että se ei ole. Viime kaudella sit otti ehkä vähän enemmän jopa painetta kuin tällä kaudella. No joo, tää kausi niin haastajana lähin ja se oli silleen helppo, kun ei ollut mitään odotuksia. Itse ajattelin, että se on niin kuin enemmän 20-sissä varmaan ja sitten koitetaan niin kuin päästä siihen liigaan sisään. Ja se oli kuitenkin se oli eka peli, missä vaihdettiin sit kesken peli jo maaliin ja voitaisiin itse asiassa vähän palata niin harkkapeleihin. Niin ne meni itsellä hyvin ja tiesi, että niin tähän vauhtiin niin pystyy pelaamaan tässä vauhdissa, mutta sitten silti tiedostin itse, että ne on vaan harkkapelejä. Sitten tuosta kun niin runkosarja alkaa, niin taas pelit kovenee. Ja tiesin sen, että niin luukulta tuun aika tosi varmasti aloittaa aikan peliin ja niinhän siinä kävi, mutta sitten siinä vaihdettiin jo maaliin ja siitä se alkoi niin rullaamaan itsellä ja sitten se oli ehkä silleen vaikea tilanne, kun ei ollut ollenkaan niin valmistautunut siihen, että pelejä alkaa tulla, vaan just siitä enemmän oli valmis siihen, että lähdetään niin isosti haastaa ja sitten ehkä jossain vaiheessa voi olla, että tulee enemmän pelejä, niin siinä tultiin taas niin tietyllä tapaa uuden haasteen eteen, että pelejä on niin välillä 3 viikossa ja monta viikkoa putkeenkin voi olla niin 3 pelin viikkoja, niin siinäkin oli tietyllä tapaa totuttelemista. No, isoimmat mentaalipuolen asiat, mitkä tuli sit liigassa eroon, niin oli varmasti se niin paineensietokyky, että just se, että on niin tärkeitä juttuja kuitenkin, mistä pelataan tässä koko ajan ja pelejä tulee 3 viikossa, niin miten sä oot niin siinä 3. pelissä vielä pystyt suorittamaan ja oot niin freesinä mentaalisesti ja fyysisesti kanssa, niin ne on ei se ollut helppoa, mutta mä uskon, että siihen on löytynyt keinoja ja se ei ollut missään vaiheessa ongelma oikeastaan. Ja just se, mistä aikaisemminkin puhuin, niin se eka peli siinä jännittää tosi paljon ja vaihtaa kesken pelin maaliin. Mutta sitten viikon päästä sä oot pelannut pari peliä taas lisää ja sulla ei olekaan siihen peliin lähettäessä enää sitä samaa fiilistä kuin sellaista ekan kerran jännitystä ja muuta, vaan se vähän katoo siitä. Mutta sitten pitäisi kuitenkin päästä siihen suht samaan suoritustunteeseen, että sä saat itsestäsi irti, niin ne on semmosia, mitä ei moni ajattelekaan, vaan ne luulee, että aina kun on yleisö on hallissa, niin se fiilis olisi ihan mieletön ja tietty onkin välillä, mutta sitten tulee niitä päiviä, kun sä et ihan oo siinä. Mutta sitten siihen
flowhun pitää kuitenkin jotain kautta niin kuin päästä. Et ei se voi olla silleen, että sit kun sua ei huvita, niin sitten ei niin kuin vaan lähe. Et sittenhän tulee niin kuin tosi paljon ohipelejä, niin ne on sellaisia isoimpia juttuja tossa. No, MM-kisoihin lähdettäessä, niin sekin oli taas vähän semmoinen, että kun ei ollut oikein itsellä mitään odotuksia alkukaudesta, että ei välttämättä niin kuin pääse vielä tänä vuonna mukaan kisoihin. Niin oli silleen suht helppo lähteä niin kuin hyvän kauden jälkeen ilman mitään odotuksia. En ole ennen ollut niin kuin 20 kisoissa. Ja, sitten niiden aikana tietty tuli paljon niin kuin mediahuomioon ja muuta, mutta sitten oli vähän niin kuin alkukaudesta jo reenattu, että kun tulee vähän enemmän huomioon ja haastatteluja ja muuta, että en mä niitä niinku itse ikinä lue tai muuta, niin sit pystyy vähän olemaan silleen tietyllä tapaa puhelin kiinni ja keskittyä siihen olennaiseen, mikä on siellä. Ja haastattelut aina hoidettiin aika lailla pelin jälkeen alta pois, niin se meni vähän niinku siinä pelien ohella, että ei se tuntunut mitenkään raskaalta tai muuta. Just se, että kun ei tule semmoista, että itse pitäisi jokainen juttu lukea ja sanoinko mä tuon nyt jotain väärin ja mitä noi on mun pelaamisesta mieltä tai muuta, niin sellaiseen ei ole kyllä tarvinnut niinku keskittyä. Ja siinä tullaan taas tähän niinku mentaalivalmennushommaan, että miten sulla pysyy se fokus siinä olennaisessa vai lähdetkö sä vähän kattoo, että MTV-mielestä mä olin ihan mieletön ja Ilta-Sanomat sitten ehkä jonkun pelin jälkeen heittää dösä alle vai muuta, että kun niillä ei ole niinku kuitenkaan loppupeleissä mitään väliä ja ne voi kuitenkin niinku helposti vaikuttaa sit siihen omaan suoritukseen, niin en ole ollenkaan niinku lukenut noita juttuja. Se ehkä auttoi sit siinä, että pystyy vaan pelaamaan ja nauttimaan siitä.